Terve! Minä täällä taas tulin teitä kiusaamaan tänne. Tämmöstä peli kuin Plug and Play. Nähdäänpäs mitä kaikkea täällä tapahtuu. Nyt syyttelette miksi mulla aina keikkuu kamera ja heiluu, niin minä olen tabletilla täällä näin heilun ja näin, mutta ketään ne kiinnostaa, joten tuli ihan tämäkin. Hetkonen äänet. Töpseli. No mistä tämä musiikki? Sormi. Sormi. Mihin se nyt juoksi? Jaha. Ylös, saatana! Ylös! Ja taas juosta. Jaha, sieltä tuli seuraava tyyppi. No voi hyvänen aika! Ei perkele! Takaisin se johto! Otettiin nappi pois. No. Hei hei, tänne päin. Okei. Tää on jännä, kuvittele jos koko elämä olisi pelkkää töpselinaulo. No niin. Anta. Jaha. Ja turpiin tuli. Miksi kivasti jokainen menee toistensa haarojen väliin. Ja taas kävellä. Nappi. Aha. Okei. Kiva puki. Aha. No. Hetkonen. Et muuten varmaan paskos siinä. Jep, niinpä tietysti. Mikä vitun kolikko täältä tuli? No paskos sitä, mä hieron sun persettä täällä mun sormella. Kiva, mun pitäisi itekin saada tämmönen, se tulee paskoon mulle kolikoita. Hyi helvetti. Oho, sehän leisi kauas. No tuohon käy järkeä oikein hyvin. Ja nappi. No. Mä rämpytän tätä nappia sitten. Ai niin, justiinsa. Aha. No siinä on selvästi nainen. Ai no, kuuluu hyvin. Hi. Hello. Do I know you? Do I know you? I don't know. Do you know me? How could I know? I know, mä tiedän. No, you don't. No mitä? Yes. Yes. No, No kyllä. Yes. no, Kyllä. Yes. no, No ei sit. No. yes. No mitä hemmettiä. On siinäkin kivaa jutteli. Nykypäivän naiset. Mä rakastan sua. Mä haluan mun töpselit, sinun töpseli. Love you. Ootko varma? Sure. I think you don't love me. Mut mähän sanoin jo. Mä tiedän, että mä rakastan sua. Mua. I'm not sure. En oo varma. Niin. Ei sitä tarvi sitä töpseliä pistää vaan.
Mä kyllä rakastan. I don't. Minä en. Se sattuu, se sattuu. Vaikka tekee kipeää. I'm leaving. Mä lähden. Mä häivyn. Paska juttelija. Jaha, sitä nyt niinku masennutti. Jaha. Ja nappi. Aha. Paras heitto. No. Heti kun heittää sivulle, niin se tippuu maahan, mutta kun heittää ylös, niin se... No ei sitten. Okei. Taas pitää nökiä näitä. Ei hemmetti. Noniin, Antti, mennään. Niin, kuinka vetää ori... Jaha. Niin, hali tuli, jee. Mäpä vedän niitä vielä eteenpäin. No, pukaapi. Oho. Niin, ne hirtettiin. Ei. Ei. Älä vaan sano, älä. Tästä tulee hyvin semmonen epäilyttävä fiilis. No laitetaan. Tää vitsi. Okei. Mikä tää on? Erilainen lenkkaajekka. Possujunaa, jee. No siitä tulee 4. tyyppi. Tästähän tulee semmonen kimppakiva juttu. Jee, tulee. Jee, toinenkin tyyppi toisessa perseessä kiinni. Ei se mene. Niin mä haluan pökkiä näitä johtoja. Kumma ettei tää esitys anna sen. No mitä hemmetti? Mene siitä. Jaha, toiset johot. No Rauhallisesti. No voi hyvänen aika. No mene siitä. Hetkonen. Oikein kiva tommonen kimppalenkkajenkka. Päät toistensa perseessä. Kuka näistä sitten olisi nainen? Se taisi lähteä jo katsoa, että ei mä en jaksa tätä. Täällä on vaan homoja. Antti vet... Jup! Oho, mä sylkäsin näytölle. Niin. Kyllä se mieskin porukka pärjää keskenään. Vaikka ei mulla sillä mitään homoja vastaan oo sillä... No menee nyt siitä. Terve. Taas oikein musiikkia. Ota kiinni siitä sormesta. Ihan se ottikin. Mä leikin sun sormella. Mä katon sormitaso. Mä otan sun sormen tällaisilla. Sillä ota... Eiku mä vedän. Älä, ota mun kättä. Niin. Eiku... Ai! Multa lähti sormi. Tupseli pois. Jaha, tää antaa periksi. Tää ei jaksa. Käveli pois. Jaha, laitetaanpa se sormi tohon. Niin, älkää koskaan laittako sormenne pistorasioihin. Mitä vitsi? Plug and play. Oi. Mitä vittua? Jos elät semmoisen henkilön rummissa, joka ajattelee kaikki kaksimielisesti, niin mä tarvii tämmösen napin mulle kotiin. Se taisi muuten olla siinä. Joo, end. Heija, olipas siinä mielenkiintoinen peli. Ketkä kaikki on tätä tehnyt? Eikö tuo kysymysmerkki? No niin. Mikael Freven. Mario! Super Mario! Oli tätä tekemässä. Kaikkea paska. No, tässä oli tämänpäiväinen video. Nähdään taas joskus.
Moikka!